Tietysti asettanut semmoisen haasteen, että kaikkien kantarin kallellaan olevien yhtiöiden, jotka Suomessa nyt yrittää vaikuttaa, niin kyllä niiden nyt yksi Russelli pitää yrittää suomentaa jotenkin kunniakkaasti. Ja näytetäänpä nyt tämä meidän vedos sitten tuota. US Steel on hieno kappale niin kuin Pennsylvanian terästeollisuuden alasajosta ja siitä, miten... Okay.
Thank you.
Oh, my God.